Menossa mukana. Jormakka pitää vahvasti kiekkoa Lukon alueella. Jaatinen juoksee siinä vierellä. Zapolski sylkäisee kiekon eteensä. Nyt olisi Lukolla saumaa. Tukonen. Ja Tukonen ei pääse syöttämään, vaan tekee maalin. Aivan erinomainen suoritus Tukosella. Lukko pääsi kuin varkain kahdella yhtä vastaan. Tukonen odotti ja oikeaoppisesti astui siniviivan jälkeen 2 eri kertaa keskelle päin. Pääsi ampumaan parhaalta ykköspaikalta ja todella tarkka veto tonne kilpikäden puolelle ja taisi mennä tolpan kautta. Et maalintekijän maali. Lihal vie tämän aloituksen. Lukko saa tästä mahdollisuuden, kun Koivisto peittää ensiksi Kankaanperän laukauksen ja kiekko maalissa. Tukonen tekee toisen. Koivisto syöttää täydessä vauhdissa olevalle Tukoselle. Andy Kiodo ei voi mitään tälle osumalle. Tukonen maalin takana, Järvinen hänen kimpussaan. Tukosen luisti kulkee tänään todella lennokkaasti. Ja Tukosella paikka! 4-0! Lauri Tukosen hat-trick! Aika huikea veto, aivan ristikkoon. Eikä Tukosta saa kukaan kiinni tänään. Ei todella tässä on aivan huikea yksilösuoritus jälleen. Tikkanen. Larsson ja Uusikartano vastakkain. Larssonin maila on siellä Uusikartanon paidan alla. Tuomaristo ei sitä tilannetta kuitenkaan noteraa. Ja Tukonen! 4. maali Lauri Tukoselle tänä iltana. Ja ei voi muuta sanoa kuin täydellinen napakymppi-ilta ja olipa Uusikartanolta huikea syöttö. Tässä Uusikartano on parhaimmillaan, kun hän saa olla tuolla maalin taustalla ja aivan täydellinen syöttö. Tässä nähdään se.